Mitä rakkaus oikeastaan on? Tätä kysyn usein. Monet ajattelevat, että rakkaus on aina suuri, äänekäs kuin elokuvassa. Mutta oikea rakkaus voi olla hiljainen, arkinen ja joskus myös raskas. Minusta rakkaus on vähemmän tunne ja enemmän joukko päätöksiä. Kun soitan ystävilleni, vaikka olen väsynyt, valitsen rakkauden. Sama pätee, kun kuuntelen kumppaniani aidosti, enkä vain nyökkää. Olen samaa mieltä. Minulle rakkaus näkyy usein pienissä hetkissä, esimerkiksi aamukahvi puolisolta. Tai lämmin sana, kun päivä on ollut raskas. Juuri niin. Monet etsivät täydellistä tunnetta ja missaavat todelliset tilaisuudet. Tiedän tuon. Kun muutin Helsinkiin, odotin valtavaa rakkauden ilotulitusta, mutta suhde, joka jäi, kasvoi hitaasti, päivä päivältä. Kuulijamme voivat ehkä kertoa samanlaisia tarinoita. Kirjoittakaa meille niistä. Mielestäni rakkaus näyttää meille myös paljon meistä itsestämme. Totta, kun rakastan jotakuta, näen rajani ja pelkoni selvemmin. Opimme olemaan kärsivällisiä, tai rohkeita, tai rehellisiä. Se tekee rakkaudesta monimutkaisen, mutta myös jännittävän. Mika, sanoisitko, että rakkaus muuttuu iän myötä? Ehdottomasti. 20-ikäisenä olin supersentimentaalinen ja uskoin rakkauden ratkaisevan kaiken. Nyt etsin enemmän rauhaa, kunnioitusta ja tiimihenkeä. Kuulostaa kypsältä. Koen juuri jotain samanlaista. Ehkä huomaamme rakkauden muuttuvan, koska mekin muutumme. Kyllä, rakkaus on kuin peili. Kauniisti sanottu. Kiitos. Monet elokuvat näyttävät vain rakkauden alun, perhoset, eivät arkea. Harvoin näkee kohtauksia, joissa pari siivoaa tai maksaa laskuja. Juuri arjessa rakkaus todistetaan. Täysin totta. Muistan flunssan, makasin sängyssä ja ystäväni keitti keittoa. Kaunis kuva. Se tuntui vaatimattomalta, mutta tiesin, että se on aitoa huolenpitoa. Rakkauden ei tarvitse olla kova, se saa myös kuiskata. Silti rakkaudessa on myös tulta ja intohimoa. Totta, molemmat voivat olla rinnakkain. Kuulijamme ehkä kysyvät, miten tunnistaa oikea rakkaus. Hyvä kysymys. Merkki minulle on se, että voin olla oma itseni ilman naamaria. Lisään. Tuntee olonsa turvassa, vaikka riitelee. Oi kyllä, konfliktit kuuluvat mukaan. Tärkeää on, että kunnioitus säilyy. Muuten rakkaus muuttuu nopeasti vallaksi tai peloksi. Sitä emme halua. Emme. Toinen harhaluulo. Rakkaus ei tarkoita ajatella aina samalla tavalla. Eri mielipiteet voivat jopa vahvistaa rakkautta Koska silloin opitaan kuuntelemaan. ja löytämään kompromisseja. Juuri niin. Ehkä pieni harjoitus auttaa. Jokainen kuulija voi soittaa jollekin ja kysyä, mitä kuuluu. Kaunista, näin rakkaus usein alkaa. Olen utelias, kokeilevatko kuulijamme tätä? Nyt mielestäni meillä on hyvä perusta. Totta, hypätään pian seuraavaan tarinaan. Henkilökohtaisia kokemuksia. Tervetuloa toiseen lukuun. Omat kokemuksemme rakkaudesta. Olen hieman hermostunut, koska tarinani on hyvin yksityinen. Ymmärrän. Juuri tällaiset avoimet hetket tekevät podcastistamme arvokkaan. Hyvä, aloitan siis. Muutama vuosi sitten olin suhteessa, joka usein sekoitti minua. Miten niin? Olimme hyvin erilaisia. Hän oli äänekäs, spontaani, aina menossa. Minä olin rauhallisempi ja tarvitsin järjestystä. Kuulostaa raskalta. Kyllä se oli raskasta ja samalla kaunista. Nauroin paljon, mutta myös epäilin paljon. Jatka. Eräänä iltana riitelimme kovasti. Luulin, että kaikki on ohi. Pakkaasin jo laukkuni.
Voi ei. Hän huomasi, kuinka vakavaa se oli. Yhtäkkiä hän istui viereeni hiljaa. Sitten hän tarttui käteeni ja sanoi 3 sanaa. Minä näen sinut. Se on vahvaa. Silloin ymmärsin, että rakkaus on enemmän kuin olla oikeassa tai voittaa. Rakkaus tarkoittaa toisen näkemistä todella. Miten jatkui? Kävimme pitkän rehellisen keskustelun. Puhuimme peloista, unelmista, rajoista. Sen jälkeen tunsin oloni kevyeksi, melkein uudeksi. Ja jäitteko yhteen? Emme. Muutaman kuukauden kuluttua erosimme kuitenkin. Mutta ero oli rauhallinen ja kunnioittava. Tiesimme, että olimme oppineet molemmat. Mitä tarkalleen opit? Opin, että rakkaus joskus päästää irti sen sijaan, että pitää kiinni. Ja että rehellisyys on tärkeämpää kuin harmonia hinnalla, millä hyvänsä. Se on arvokas oppi. Kiitos. Nyt haluaisin kuulla sinun kokemuksesi. Mielelläni. Oma tarinani on hieman erilainen, mutta myös hämmentävä. Olen utelias. 3 vuotta sitten tapasin Liisan, iltakurssini opiskelutoverin. Okei. Tulimme heti toimeen. Paljon naurua, paljon kahvitaukoja. Kaikki tuntui kevyeltä. Kuulostaa ihanalta. Eräänä päivänä hän kertoi, että hänen pitää pian lähteä vuodeksi Espanjaan opiskelemaan. Oi, etäisyys. Niin. Ajattelin, ettemme selviä siitä, mutta halusin yrittää. No? Kirjoitimme päivittäin. Videopuheluja, pieniä kuvia arjesta. Aluksi kaikki sujui tosi hyvin. Arvaan, että tulee, mutta 4 kuukauden jälkeen tuli alamäki. Aikaero ja stressi painoivat. Tunsin oloni yksinäiseksi, samoin hän. kuulostaa raskaalta. Eräänä iltana sanoin spontaanisti, tulen käymään, vain viikonlopuksi. Vau, rohkeaa. Varasin lennon, laskeuduin Barcelonaan, etsin hänen kadulleen. Sydämeni takoi hulluna. Voin kuvitella. Kun hän avasi oven, seisoimme hiljaa. Sitten halasimme pitkään, ilman sanoja. Kylmät väreet. Menimme merelle, istuimme kivillä ja katselimme aaltoja. Siellä yössä ymmärsimme jotain tärkeää. Mitä? Rakkaus tarvitsee läheisyyttä kyllä, mutta vielä enemmän luottamusta. Lupasimme puhua avoimemmin, kun on vaikeaa. Auttoiko se? Kyllä. Vuosi kului, hän palasi ja olemme yhä yhdessä. Iloitsen siitä. Kiitos. Matka oli kallis ja spontaani, mutta se oli käännekohta. Joskus rakkaus näkyy rohkeissa teoissa. Juuri niin. Ja hiljaisissa, kuten sinulla, 3 sanalla. Tarinamme ovat erilaisia, mutta molemmat näyttävät haavoittuvuutta. Totta. Rakkaus vaatii avoimuutta, muuten se jää pinnalliseksi. Ehkä jotkut kuulijat tunnistavat itsensä nyt. Toivon niin. Kirjoitakaa meille hetkenne, jotka muuttivat kaiken. Yksi asia kiinnostaa. Epäröitkö silloin ennen kuin ostit lipun? Oi kyllä, paljon. Ajattelin, että se voisi päättyä nolosti, mutta pelko oli pienempi kuin halu pelastaa suhde. Se on kaunista. Entä sinä, olisiko sinun pitänyt silloin lähteä vai jäädä? Hyvä kysymys. Luulen, että minun piti jäädä, jotta ymmärtäisin, milloin lähteminen on oikein. Kuulostaa paradoksaaliselta, mutta ymmärrettävältä. Rakkaus on usein paradoksaalista. Ehkä juuri se tekee rakkaudesta jännittävän. Ehdottomasti. Huomaan, kuinka rauhoitun, kun puhun tästä. Kyllä, minulla on sama. Kertominen selkeyttää sydämen. Ja se yhdistää meitä myös kuuntelijoihin. Luulen, että annoimme 2 hyvää esimerkkiä siitä, miten rakkaus voi olla kaunista ja vaikeaa samaan aikaan. Täydellistä. Siirrytäänkö seuraavaan osaan? Erittäin mielellään.
Rakkauden eri muodot. Luku 3 alkaa. Puhumme nyt rakkauden eri muodoista. Niin, rakkaus ei ole vain romanttista. Sillä on monia kasvoja. Aloitetaan romanttisesta rakkaudesta. Useimmat tuntevat sen ensin. Romanttinen rakkaus näyttää läheisyyden ja luottamuksen, mutta se ei ole kaikki. Aivan. Sen jälkeen tulee usein ystävärakkaus. Se on rauhallisempi, mutta hyvin vahva. Ystävät kannattelevat, kun sydän on raskas. He juhlivat myös voittojamme. Sitten on perherakkaus. Äiti, isä, sisarukset ja isovanhemmat. Perherakkaus tuntuu usein itsestään selvältä. Silti se tarvitsee hoitoa. Joskus se tulee tärkeäksi vasta, kun muutamme kauas. Kyllä, koin sen, kun muutin Tampereelle 2010. Totta. Ja sitten on rakkaus itseemme. Itsensä rakastaminen on usein vaikeaa. Olemme ankarimpia kriitikoitamme. Harjoittelen itserakkautta pitämällä taukoja. Kirjoitan joka ilta 3 asiaa, jotka tein hyvin. Hieno tapa. Ehkä se auttaa myös kuulijoitamme. Kirjoittakaa meille, haluatteko kokeilla tätä? On myös rakkaus luontoon tai itse elämään. Kyllä, kun juoksen metsässä, tunnen syvän rauhan. Se on melkein hengellistä. Jotkut kutsuvat sitä kiitollisuudeksi. Kiitollisuus ja rakkaus ovat läheisiä. Molemmat avaavat sydämen. Mennään syvemmälle. Miten muodot eroavat tarkasti? Romanttinen rakkaus etsii sulautumista. Ystävyys etsii tasapainoa. Itserakkaus etsii sisäistä rauhaa. Perherakkaus antaa juuret. Luontorakkaus antaa avaruutta. Ne ovat eri lahjoja. Eroista huolimatta kaikki tarvitsevat kunnioitusta, aikaa ja hoitoa. Aivan. Ilman hoitoa jokainen rakkaus kuivuu. Muistan parhaan ystäväni. Emme kirjoittaneet pitkään aikaan. Mitä sitten tapahtui? Kuukausien jälkeen soitin. Nauroimme heti, mutta tunsimme etäisyyttä. Teidän piti kastella ystävyys kuin kasvi. Niin, nyt tapaamme taas säännöllisesti. Yhteys kasvaa. Se näyttää, rakkaus on työtä riippumatta muodosta. Mutta se on kaunista työtä, eikö? On. Hyvin palkitsevaa. Miten hoidat perherakkauttasi, Mika? Soitan äidilleni joka sunnuntai. Se on rituaalimme. Rituaalit tuovat turvaa. Suhteissa sama. Joskus lähetän hänelle kuvan aamupalasta. Pienet asiat merkitsevät. Minä lähetän siskolleni ääniviestejä vitseillä. Huumori on myös rakkauden muoto. Totta, nauru yhdistää heti. Entä rakkaus omaan kehoon? Tärkeää. Moni taistelee peilikuvan kanssa. Teen joogaa, se auttaa. Minä käyn uimassa. Vesi rauhoittaa ja vahvistaa. Kuulijat voivat tehdä pienen tehtävän. Sanokaa tänään itsellenne jotain kivaa. Kyllä, ääneen tai hiljaa, ihan sama. Kirjoittakaa sitten ylös, miltä tuntuu. Ystävärakkautta voi myös harjoitella. Esimerkiksi kuuntelemalla. Laita puhelin pois ja ole täysin läsnä. Hyvä idea. Näin ystävät huomaavat, että ovat tärkeitä. Perherakkaus voi olla monimutkaista, koska historiassa on paljon. Kyllä, vanhat riidat häiritsevät usein, mutta puhe voi parantaa. Joskus kirje auttaa, kun sanat jumittavat. Kirjoitin kerran isälleni kirjeen. Itkimme molemmat. Se kuulostaa koskettavalta ja rohkealta. Sen jälkeen puhumme avoimemmin. Rakkaus kasvoi uudestaan. Näetkö, jokainen rakkauden muoto tarvitsee avoimuutta. Ja kärsivällisyyttä. Paljon kärsivällisyyttä. Mikä muoto on sinulle vaikein? Itse rakkaus, rehellisesti. Olen usein kriittinen itseäni kohtaan. Minä myös, mutta työskentelemme sen eteen, eikö? Ehdottomasti. Askelen kerrallaan.
Ehkä kuulijat jakavat vinkkinsä itserakkauteen. Mielellään. Se voisi auttaa kaikkia. Siirrytään rakkauteen elämää kohtaan. Mitä se sinulle merkitsee? Minulle se on uteliaisuutta. Jokaisen kokemuksen arvostamista. Näen elämän rakkauden auringon nousuissa ja musiikissa. Kaunista. Tällaiset hetket ravitsevat sielua. Tehdäänkö lyhyt yhteenveto? Tehdään. Puhuimme romanttisesta, ystävä, perhe, itse ja elämän rakkaudesta. Kaikki muodot tarvitsevat hoitoa, kunnioitusta, aikaa, huumoria ja rohkeutta. Jokainen tuo oman lahjansa. Yhdessä ne tekevät elämästä rikasta. Toivon, että kuulijat näkevät oman rakkautensa monimuotoisuuden. Kirjoittakaa meille, mikä muoto kaipaa tänään huomiotanne. Se oli syvä osuus. Tunnetko olosi hyväksi? Kyllä, tunnen lämpöä ja inspiraatiota. Täydellistä. Siirrytään heti seuraavaan aiheeseen. Odotan jo innolla. Miksi rakkaus voi olla vaikeaa? Luku 4. Miksi rakkaus on joskus vaikeaa? Tärkeä aihe, sillä moni ajattelee, että rakkauden pitäisi olla helppoa. Kun se muuttuu raskaaksi, luullaan heti, että jokin on vialla. Silti vaikeus on usein normaalia. Odotukset vaikuttavat paljon. Rakennamme ihanteita päässä. Elokuvat, laulut ja mainokset näyttävät täydelliset parit. Sitten todellisuus kohtaa fantasian. Syntyy törmäys. Juuri niin. Huomasin sen ensisuhteessani. Odotin jatkuvaa harmoniaa. Mitä tapahtui? Riitelimme pikkuasioista. Luulin heti, että kaikki loppuu. Tiedän tunteen. Perfektionismini sokaisi minut todelliselle läheisyydelle. Toinen syy on pelko. Monia pelottaa tulla satutetuksi. Sydän suojataan ja rakennetaan muureja. Mutta muurit pitävät myös rakkauden ulkona. Aivan. Avoimuus tekee haavoittuvaksi, mutta myös yhdistää. Menneisyys sekoittuu mukaan. Vanhat haavat puhuvat kovaa. Kyllä, pettämisen kokenut näkee vaaran kaikkialla. Tarvitaan rohkeutta antaa uutta luottamusta. Myös itsetunto vaikuttaa. Jos ei pidä itsestään, hakee jatkuvaa vahvistusta. Se voi uuvuttaa kumppanin. Noidankehä syntyy. Epävarmuus luo kontrollia. Kontrolli rikkoo luottamuksen. Monimutkaista. Totta, mutta puhuminen auttaa. Viestintä on avain. Kuulostaa helpolta, mutta on vaikeata. Usein puhumme stressissä, emme rauhassa. Tai lähetämme syytöksiä toiveiden sijaan. Esimerkki. Et koskaan kuuntele, voisi olla, minusta tuntuu, etten tule kuulluksi. Se hyökkää vähemmän ja lisää ymmärrystä. Riidat voivat syventää rakkautta, jos ollaan reiluja. Reilu tarkoittaa, ettei vanhoja virheitä käytetä aseena. Ja annetaan toisen puhua loppuun. Kuulostaa helpolta, silti vaikeata minullekin. Minulle myös. Opimme yhdessä. Osa vaikeuksista tulee ulkoa, kuten työpaineet. Tai rahahuolet. Rakkaus ei elä tyhjiössä. Hyvä suunnittelu voi silti vähentää painetta. Myös tauot auttavat. Rentoudutaan, kävellään, hengitetään. Ehdotan joskus tekniikkavapaata päivää ilman puhelinta. Mahtava idea. Silloin oikeasti puhutaan. Sanattomuus on vaarallista. Hiljaisuus täyttyy oletuksilla. Ja oletukset ovat usein vääriä. Siksi pitää kysyä, ei arvata. Lause, ymmärsinkö oikein, tekee ihmeitä. Myös rajat ovat tärkeitä. Kyllä. Ilman rajoja kadotamme itsemme. Sanoin kumppanilleni, että tarvitsen yhden illan viikossa yksin. Miten hän reagoi? Ensin yllättyi, sitten helpottui. Hän tarvitsi samaa. Rajojen pitää suojata molempia, ei vain toista.
Joskus rakkaus kaatuu itsetuntemuksen puutteeseen. Selitä. Jos en tunne tarpeitani, en voi jakaa niitä. Silloin kumppani joutuu arvailemaan. Päiväkirja voi selkeyttää. Tai keskustelu ystävien kanssa näyttää kaavat. Toinen tekijä on aika. Rakkaus kasvaa hitaasti. Mutta elämme pikakulttuurissa. Kärsivällisyyttä harvoin juhlitaan, vaikka sitä tarvitaan. Vertaan rakkautta puuhun. Ensin juuret, sitten oksat, lopuksi hedelmät. Kaunis kuva. Kiitos. Jotkut luovuttavat ennen kuin juuret vahvistuvat. Kun ensimmäinen myrsky tulee ja puu huojuu, Tarvitaan luottamusta prosessiin. ja hoitoa kuten vettä ja valoa, Valo voi olla yhteinen harrastus. tai huumori, nauru purkaa jännitystä. Nauran mielelläni itselleni. Se laskee painetta. Erittäin tervettä. Puhutaan myös kulttuurieroista. Kyllä, eri perinteet voivat tuoda konflikteja. Esimerkiksi kuka vierailee kenen luona juhlapyhinä. Tai ruokailutavat, uskon rituaalit. Kunnioitus ja uteliaisuus auttavat, eivät tuomitseminen. Kysyn usein, voitko selittää, miksi tämä on tärkeää? Hyvä kysymys. Näin opitaan eikä riidellä. Yhteenvetona, rakkaus on vaikeaa odotusten, pelkojen, menneisyyden, viestinnän, stressin ja kulttuurin vuoksi. Juuri nämä vaikeudet antavat rakkaudelle syvyyttä. Ilman kitkaa ei ole kiiltoa, sanotaan. Totta. Ehkä kuulijamme ajattelevat nyt omia esteitään. Kirjoittakaa yksi este ja suunnitelkaa pieni seuraava askel. Yksi askel riittää, sitten eteenpäin. Näin rohkeus kasvaa. Mika, tunnetko olosi ymmärretyksi? Kyllä, kuuntelusi keventää aiheen. Minulla sama. Puhuminen helpottaa. Hyvä. Luulen, että käsittelimme pääsyyt. Siirrytään seuraavaan lukuun, kun olet valmis. Olen valmis. Mitä rakkaus vaatii? Luku 5 alkaa. Kysymme, mitä rakkaus oikeasti vaatii. Rakkaus kuulostaa romanttiselta, mutta se on myös työtä ja velvollisuutta. Työ kuulostaa rankalta, mutta työ voi tuoda iloa. Aivan. Aloitetaan kärsivällisyydestä. Ilman sitä mikään ei kasva. Muistan ensimmäisen kokkauskokeiluni kumppanini kanssa. Oi, kerro siitä. Halusin testata uutta reseptiä. Kaikki kesti kauemmin kuin suunnittelin. Tiedän tuon tunteen. Hän pysyi rauhallisena, auttoi, pilkkoi vihannekset ja laittoi musiikin soimaan. Kuulostaa aidolta kärsivällisyydeltä. Lopulta ruoka oli keskinkertaista, mutta nauroimme paljon. Ja suhde sai plussaa. Kärsivällisyys toi meille läheisyyttä. Seuraava kohta. Huomaavaisuus. Rakkaus elää pienistä havainnoista. Esimerkiksi Poikaystäväni oikoo aamulla hartiat, kun hän tuntee stressiä. mielenkiintoista. Mitä teet silloin? Laitan käteni hetkeksi hänen selälleen. Ilman sanoja. Kaunis ele. Huomaavaisuus on näkemistä ilman tuomiota. Kyllä. Silloin toinen kokee tulevansa nähdyksi. Entä kuunteleminen? Ilman kuuntelua ei ole rakkautta. Aktiivinen kuuntelu on katsekontakti. Kysymys ei pikavastaus. Moni suunnittelee jo vastausta toisen puhuessa. Teen sitä joskus itsekin. Harjoittelen sääntöä. Ensin hengitä, sitten puhu. Hyvä sääntö. Hengitys luo tilaa. Rakkaus vaatii myös läsnäoloa kehon ja mielen. Puhelin pois. Telkkari kiinni. Oikea yhdessäolo. Pidämme yhden illan viikossa ilman ruutuja. Mitä teette silloin? Kokkaamme, pelaamme, juttelemme, joskus vain hiljaisuus. Hiljaisuus voi olla hyvinkin intiimiä. Kyllä, kun hiljaisuus ei nolota, tuntee yhteyden. Rakkaus vaatii myös rohkeutta käsitellä vaikeita teemoja. Kuten raha, tulevaisuus,
terveys. Pakoilin pitkään rahakeskustelua. Se aiheutti stressiä. Kuinka ratkaisitte asian? Sanoin suoraan, pelkään tätä laskua, voimmeko suunnitella? Ja sitten? Hän kuunteli. Teimme budjetin, se helpotti meitä. Rohkeus palkittiin. Rakkaus vaatii myös luotettavuutta. Pitää ilmestyä, kun lupaa. Ajoissa oleminen on kunnioitusta. Pienet lupaukset pitävät luottamuksen vahvana. Sanon aina. Sanat ovat siemeniä, teot vettä. Kaunis kuva. Rakkaus vaatii myös anteeksiantoa. Vaikea aihe. Monet pitävät kiinni suuttumuksesta. Viha syö energiaa, jonka rakkaus tarvitsisi. Kuinka opit antamaan anteeksi? Kirjoitan kirjeen, jota en lähetä, sitten poltan sen. Rituaalit auttavat päästämään irti. Niin. Sen jälkeen hengitän syvemmälle. Rakkaus vaatii myös erojen juhlimista, ei torjumista. Kumppanini rakastaa jatsia, minä rokia. Vaihdamme vuorotellen. Näin löytyy uutta ja syntyy kunnioitus. Seuraava kohta, tuki kasvulle. Mitä tarkoitat? Kannustan häntä, kun hän opiskelee ruotsia. Hän kannustaa minua juoksussa. Siis kasvetaan yhdessä, ei jarruteta. Kyllä, rakkaus on tiimiprojekti. Siihen kuuluu myös onnistumisten juhliminen. Teemme pienen tanssirituaalin, kun joku saavuttaa tavoitteen. Tanssi yhdistää kehon ja ilon. Rakkaus vaatii rajojen selkeyttä, kuten jo puhuttiin. Kyllä, mutta rajat eivät ole muureja, vaan ovia kelloineen. Kauniisti sanottu. Kiitos. Rakkaus tarvitsee myös huumoria. Ilman naurua kaikki raskastuu. Ripustan jääkaappiin hassuja lappuja, pieniä inside-vitsejä. Inside-vitsit vahvistavat me henkeä. Lopuksi rakkaus vaatii aikaa. Laatu ennen määrää. Lyhyt aito keskustelu voi olla arvokkaampi kuin pitkä, tyhjä ilta. Aivan. Valitse aika tietoisesti, ei vain ohimennen. Tehdään lista kuulijoille. Hyvä idea. Rakkaus vaatii kärsivällisyys, huomaavaisuus, kuuntelu, läsnäolo, rohkeus, luotettavuus, anteeksianto, kunnioitus eroille, tuki, huumori, aika. Pitkä lista, mutta mahdollinen, askel kerrallaan. Kuulijat voivat valita yhden kohdan ja harjoitella. Minkä sinä valitset tänään? Valitsen anteeksiannon, soitan vanhalle ystävälle. Minä valitsen huumorin, kirjoitan vitsin valkotaululleni. Täydellistä. Mika, lisätäänkö vielä jotain? Vain tämä. Rakkaus vaatii myös itsestä huolehtimista, muuten uupuu. Totta. Kun ravitsee itseään, voi antaa paremmin. Hyvin sanottu. Sitten tämä luku on paketissa. Kyllä, jatketaanko seuraavaan pysäkkiin? Olen valmis. Miten rakkaus muuttaa meitä? 6. luku alkaa. Kysymme. Miten rakkaus muuttaa meitä? Iso aihe. Muutos kuulostaa joskus pelottavalta, mutta on usein kaunis. Juuri niin. Olen huomannut, että rakkaus on tehnyt minusta kärsivällisemmän. Haluatko kertoa lisää? Ennen halusin kaiken heti. Suhteessani opin odottamaan, esimerkiksi kun kokkaamme yhdessä. Minä halusin aloittaa heti, hän halusi lukea reseptin ensin. Harjoittelin rauhaa, nyt näen kärsivällisyyden myös liikenteessä tai virastossa. Kuulostaa syvältä muutokselta. Minulla rakkaus vähensi pelkoani läheisyydestä. Nuorena pelkäsin hylkäystä. Pitkä ystävyys opetti, että avoimuus tuo hyväksyntää. Nyt pyydän helpommin apua. Vahvaa. Uskon, että rakkaus näyttää mahdollisuuksia, joita yksin ei näe. Kumppani kehui luovuuttani, en pitänyt itseäni luovana. Hänen katseensa avasi oven. Aloin piirtää, ensin salaa, sitten rohkeasti. Nyt yksi piirros on sohvamme yllä. Upea esimerkki.
Rakkaus lisää itsevarmuutta. Koin sen Ruotsin opiskelussa. Poikaystäväni kehui joka edistystä. Hänen ilonsa rohkaisi virheisiin. Ilman tukea olisin ehkä luovuttanut. Rakkaus voi olla kova, silti hyvä. Ensimmäinen suhteeni päättyi kipeästi. Kipu paljasti riippuvuuteni hyväksyntään. Opin oman arvoni. Nyt olen vapaampi, en odota kaikkea kumppanilta. Kyllä, rakkaus peilaa meitä. Joskus peilikuva ei miellytä, mutta se kasvattaa. Reagoin ennen puolustavasti kritiikkiin. Kumppani kertoi puet ei tunne itseään kuulluksi. Loukkaannuin, sitten kiitin. Nyt näen kritiikin mahdollisuutena. Muistan keskustelun ystävän kanssa. Hän sanoi: rakkaus tekee minusta ja sinusta me, mutta vain jos molemmat minä ovat terveitä. Tasapainoa opimme jatkuvasti. Kauniisti sanottu. Me ilman kahta vahvaa minää on heikko. Rakkaus kutsuu kasvamaan yksilöinä, jotta me pysyy vahvana. Muutoksen näkee arjessa. Olin ennen sekainen. Yhteiselämä opetti järjestystä, koska kumppani viihtyy siistissä kodissa. Nyt nautin itsekin siististä pöydästä. Tiedän tunteen. Rakkaus voi siirtää arvoja. Olin urakeskeinen. Suhteet opettivat vapaa-ajan tärkeyden. Nyt varaan päiviä ihmisille. Joskus huomaamme muutoksen myöhään. Eilen ystävä sanoi, että kuulostan rauhallisemmalta. Uskon, että sisäinen rauha tulee rakkaudesta. Kaunista. Rakkaus lisää rohkeutta. Varasin soolomatkan, koska kumppani luotti minuun. Ennen en olisi uskaltanut. Matka näytti uusia puoliani. Rakkaus voi rikkoa rajoja. Esimerkki: kielen opiskelu kumppanin perhettä varten. Sinä olet kokenut tämän, eikö? Kyllä. Hänen perheensä puhuu espanjaa. Opettelin tervehdykset. Kiitokseni espanjaksi tuntui taialta. Rakkaus avasi uuden kulttuurin. Huomaan, että rakkaus on kuin valmentaja. Se vaatii ja tukee. Hyvä vertaus. Valmentaja näkee potentiaalin, antaa hikoilla ja juhlii edistystä. Rakkaus voi myös pehmentää. Pidin tunteet sisällä. Nyt itken elokuvissa, enkä häpeä. Minä nauran kovempaa kuin ennen. Tiedän, että ystävät pitävät siitä. Vapaus syntyy rakkaudesta. Rakkaus näyttää pelot. Rakastavan ihmisen kanssa pelot pienenevät, koska ne voi jakaa. Sanonta kuuluu, jaettu pelko puolittuu ja jaettu ilo kaksinkertaistuu. Aivan. Miettikää, mitä ominaisuutta rakkaus on vahvistanut tai muuttanut teissä. Ehkä rohkeus, rauha tai luovuus. Kirjoittakaa meille, olemme uteliaita. Vielä yksi asia. Rakkaus muuttuu itsekin. Eilen romantiikkaa, tänään ystävyyttä, huomenna ehkä taas tulta. Me muutumme mukana. Kyllä, rakkaus on matka, ei päämäärä. Hypätään kyytiin, emme tiedä maisemia. Se tekee siitä jännittävän. Kauniisti sanottu. Näytimme, miten rakkaus muokkaa, haastaa ja rikastaa. Tunnen inspiraatiota. Entä sinä? Minä myös. Siirrytään seuraavaan lukuun. Rakkauden salaisuus. Tervetuloa lukuun 7. Tänään puhumme rakkauden salaisuudesta. Kyllä, siitä osasta, jota emme voi selittää. Vaikka analysoimme paljon, pieni taika jää. Esimerkiksi se äkillinen kutina, kun tapaa jonkun. Tai hiljainen katse, joka sanoo kaiken ilman sanoja. Miksi se tapahtuu juuri tämän ihmisen kanssa eikä 100 muun? En tiedä. Ajoitus, kemia, sattuma. Ehkä kaikki yhdessä. Silti se tuntuu suuremmalta kuin logiikka. Muistan hetken junassa. Vieressäni istui vanhempi rouva. Emme tunteneet toisiamme. Juna nytkähti ja hän laski kätensä minun kädelleni. Hetki oli lyhyt, mutta tunsin syvää lämpöä. Kaunista. Se oli rakkautta ihmisyytenä. Juuri niin. En nähnyt häntä enää, mutta tunne jäi.
Jotkut kutsuvat sitä sattumaksi, toiset kohtaloksi. Mitä sinä ajattelet? Luulen, että elämä antaa meille tällaisia hetkiä, jotta pysymme avoimina. Avoimina odottamattomalle. Niin, rakkaus voi myös kadota ilman selvää syytä, Se sattuu, koska kaipaamme vastauksia. mutta joskus vastauksia ei ole. Tunne hiipuu hiljaa, Sen hyväksyminen on vaikeaa. mutta välttämätöntä, jotta voimme rakastaa uudelleen. On myös ystävyyksiä, jotka kestävät ilman montaa tapaamista. Vuosien hiljaisuus, sitten yksi puhelu ja kaikki toimii. Sekin on salaisuus. Rakkaus kasvaa myös hiljaa. Isä, joka yöllä vetää peiton lapsen päälle. Ei aplodeja, mutta syvä merkitys. Miksi tällaiset eleet koskettavat meitä niin paljon? Ehkä siksi, että ne näyttävät, että olemme tärkeitä ilman todisteita. Minulla on pieni rituaali. Kun kävelen kaupungilla, hymyilen vieraille. Jotkut hymyilevät takaisin. Se on minirakkautta. Teen samaa kaupan kassalla. Yksi hymy voi muuttaa päivän. Silti emme tunne ihmistä, pelkkää salaisuutta. Rakkaus ei siis ole vain kumppaneiden välillä, vaan verkko pieniä, näkymättömiä säikeitä. Hyvin sanottu. Nämä säikeet pitävät maailman koossa. Uskotko, että meidän pitää ymmärtää kaikki? En. Osa rakkaudesta haluaa vain tulla tunnetuksi. Kuin laulu, jota ei käännetä, vaan kuunnellaan. Juuri niin. Jos haluamme hallita kaikkea, taika kuolee. Siis opettelemme päästämään irti ja ihmettelemään. Kyllä, ihmetellä kuin lapset. Kuulijamme voivat etsiä tänään rakkauden hetken selittämättä sitä. Ehkä sateen tuoksu tai nauru puistossa. Tai oma sydämen lyönti, kun ajattelee jotakuta. Älkää kirjoittako heti ylös. Tunnetkaa se ensin. Sitten jos haluatte, jakakaa se kanssamme. Jaettu ihmettely kasvaa suuremmaksi. Pidän tästä luvusta. Se muistuttaa, ettei kaikkea voi listata. Minä myös. Rakkaus on puoliksi tieto, puoliksi ihme. Kaunis tasapaino. Näin päätämme rakkauden salaisuuden luvun. Valmiina seuraavaan etappiin. Odotan innolla. Lopullinen pohdinta. Olemme melkein matkamme lopussa. Miltä sinusta nyt tuntuu, Anna? Rauhallinen ja kiitollinen. Olemme katsoneet rakkautta monista kulmista. Minulla on sama olo. Tunnen, että rakkaus ei ole yksi hetki, vaan prosessi. Juuri niin. Rakkaus syntyy yhä uudelleen pienistä teoista ja avoimista sydämistä. Olemme puhuneet ilosta, kivusta, työstä ja taikuudesta. Kaikki kuuluu pakettiin. Ehkä paras vertaus on puutarha. Kylvät, kastat, odotat ja joskus hämmästyt uudesta kukasta. Kauniisti sanottu. Puutarha tarvitsee aurinkoa ja sadetta. Molemmat luovat kasvun. Kyllä. Olemme oppineet, että erot eivät ole vihollinen, vaan lannoite. Huomaan sen joka päivä. Kun kumppanini ajattelee eri tavalla, se laajentaa horisonttiani. Minulle tärkein oppi on, että rakkaus alkaa sisältä. Ilman itsensä rakastamista puuttuu maa. Ja että kärsivällisyys on vesi, joka pitää kaiken koossa. Voimme siis todeta, rakkaus on harjoitus, hoiva, rohkeus ja ihmettely samassa. Kaunis paketti. Kuulijat ehkä miettivät, mikä on heidän seuraava askeleensa. Sanon näin. Valitse tänään pieni teko, joka näyttää rakkautta. Puhelu, hymy tai rehellinen kiitos. Kuulostaa helpolta, mutta vaikuttaa voimakkaasti. Rakkaus kasvaa yksityiskohdissa. Älkääkä unohtako antaa myös itsellenne hieman rakkautta. Ehdottomasti. Tauko, kävely tai syvä hengitys.
Mika, mielestäni löysimme kauniin yhteisen nimittäjän. Kyllä, rakkaus on elävä, liikkuva ja kaikkien ulottuvilla, kun vain ravitsemme sitä. Luulen, että se on hyvä loppusana tälle osuudelle. Totta. Pitäisikö minun tiivistää kaikki heti? Yhteenveto ja jäähyväiset. Hyvä, tiivistä matkamme lyhyesti. Kysyimme aluksi, mitä rakkaus on. Huomasimme, että rakkaus on usein hiljainen ja vaatii päätöksiä. Sitten tulivat omat tarinamme, ne näyttivät haavoittuvuutta ja rohkeutta. Sen jälkeen puhutimme rakkauden monista muodoista. Romanttinen, ystävä, perhe, itsensä rakastaminen ja rakkaus elämään. Selitimme, miksi rakkaus on joskus vaikeaa, odotukset, pelko ja vanhat haavat. 5. osassa kerroimme, mitä rakkaus vaatii. Kärsivällisyys, huomaavaisuus, kuunteleminen, rohkeus, huumori ja aika. 6. luku näytti, miten rakkaus muuttaa meitä. Se tekee meistä kärsivällisempiä, rohkeampia ja pehmeämpiä. 7. luku käsitteli salaisuutta. Rakkaus jää osin selittämättömäksi, ja se on kaunista. 8. luku muistutti meitä, että rakkaus on puutarha. Kylvämme, hoidamme ja ihmettelemme uusia kukkia. Punainen lanka on tämä. Rakkaus on työtä ja ihmettä yhtä aikaa. Kiitos, Mika. Yhteenvetosi on selkeä ja lämmin. Minä luulen, että kuulijoilla on nyt hyvä kuva. Siirrytään sitten jäähyväisiin. Oli ilo puhua kanssasi. Samoin. Jokainen jakso kanssasi tuntuu rehelliseltä ja kevyeltä. Rakkaat kuulijat, kiitos, että olette mukana loppuun asti. Aikanne on arvokas ja arvostamme sitä suuresti. Toivomme, että saatte pienen idean arkeenne. Ehkä soitatte tänään jollekulle tai annatte itsellenne lepoa. Jos haluatte jakaa ajatuksia, kirjoittakaa meille. Luemme kaiken ja opimme myös teiltä. Minulle tämä jakso oli erityinen. Rakkaus koskettaa jokaista. Minua liikutti pohtia taas pieniä eleitä. Pysykää avoimina, rohkeina ja kärsivällisinä. Ja älkää unohtako ihmetellä, kun rakkaus koputtaa hiljaa. Sanomme siis hei hei ja nähdään seuraavassa jaksossa. Hei hei! Pitäkää hyvää huolta itsestänne.